No terve ja tervetuloa mehiläisten maailmaan. Vilkastas vähän pörriäisiä. Mehän on näitä tässä jo kierrellyt viime päivinä ja on tässä nyt tullut muutenkin mehiläisiä hoidettua, mutta en ole kerännyt videoita kuvaamaan. Mä oon nyt täällä yhdellä tarhalla ja tässä oli viime kerralla havaittavissa mahdollisia parveilun merkkejä, eli olisi parveilemassa tää pesä nyt sitten lähiaikoina. Nyt on lentoa näköjään ihan hyvin, mutta mulla ei silloin ollut tarvittavaa kalustoa mukana, että olisin voinut tehdä tarvittavia toimenpiteitä. Niin tulin tänne nyt uudestaan ja nyt tehdään semmonen temppu, että hoidetaan se parveilukuume mahdollinen sieltä pois. Me ollaan nyt siis tänne asetettu yhdelle pesälle uusi paikka. Tulee tuon lavan päälle ja tuolla ihan reunassa on nyt se pesä, mikä pitäisi meidän käsitellä. Ja hommahan siis tapahtuu niin, että me otetaan tämä mahdollisesti nyt parveiluhaluinen pesä ja tämä siirretään tuonne, missä on se uuden pesän paikka. Ja tämän paikalle laitetaan tyhjä pesä, joka on tuossa. Eli siellä on pohjukkeita valmiina ja kehiä, mutta siellä ei ole mehiläisiä. Ja sitten kun tuo pesä laitetaan tähän, niin nyt nämä lentomehiläiset, jotka on täällä keräämässä, ne tulee ja ne lentää sitten takaisin tuohon tyhjään pesään. Ja tuo pesä kun on siirretty tuonne uudelle paikalle, tuo parveilukuumenen pesä, niin sieltäkin vielä sitten lähtee tämänkin päivän aikana niitä lentomehiläisiä. Ne lähtee, mutta ne ei älly tietenkään mennä takaisin tuonne pesään, koska se on siirretty, vaan ne tulee tähän vanhalle paikalle ja menevät tonne. Ja nyt sitten kun se pesä menettää ne lentomehiläiset siitä, niin sitten se parveilukuume lakkaa. Eli pesä vähän siinä niinku heikkenee sitten, mutta sillä tavalla hoidetaan, että ei se parvi pääse sitten karkuun. Ja kuitenkin mehiläiset pysyy tallessa, eli ne tulloo tuohon uuteen pesään ja eivät ole tuolla sitten puuoksissa tai muualla villinä rakentamassa itselleen uutta pesää. Eli saahan tavallaan siinä rytäkässä nyt sitten uusi mehiläispesä itselle, joka lähtee siitä sitten kehittymään. Mutta aletaan hommiin. Eli ihan nyt ekaaksi tehdään tietenkin niin, että varmistetaan nyt vielä, että siellä ne parveilun merkit on ja sen jälkeen tehdään vasta operaatio. Se tapahtuu niin, että kurkistetaan tänne toisen osaston ja ensimmäisen osaston väliin, koska mehiläiset sitten tämän toisen osaston tänne kehien alaa laittaa rakentaa niitä emokennoja, parvikennoja, jos ovat lähtöä suunnittelemassa. Ja viimeksi niitä taisin vähän raksia pois ja annoin vaan vähän tyhjiä kehiä tänne, mutta katsotaanhan nyt. Tää on siis semmonen pesä, joka on talvehtinut kahdella osastolla. Nyt ei kyllä taas näy. Ei ne oo käynyt nyt rakentamaan uusia kyllä. No. Aina tietysti parempi niin. Katsotaan vielä, pakko melkein nyt nostella noita kehiä ja varmistaa asiaa. Kovin ovat rauhallisia. Katos kun meinaa kehää hajota. No, voi vitsi. Irton vaan tuosta ohnurikehästä tuo sivuulista. Tää nyt on melkein jo leikattava. Ui, kun tää hajoaa käsiin näköjään muuten, kun se repeistuu. Listairtos.
Vähän nostelen näitä kehiä, niin tsekataan, onks tänne tehty mitään ja onko muninta jatkunut. Koska jos siellä on tuoreita munia, niin silloinhan se on sen merkki, että emo vielä munnii, emo lopettaa vähän aikaisemmin ennen kuin se parvi lähtee, niin sen munimisen. Tuo on viimeksi annettu uusi pohjukekehä, aika hyvin on rakennettu. Siellä on emokennoja, mutta ei oo munittuja. Jaa. Näinkö tästä nyt on sitten saatu homma rauhoittumaan, eli ei ollakaan parveilemassa. Katsotaan saadaanko kameraa. Eli. Tuolla näkyy munia tuolla kennon pohjalla. Tommosia valkoisia. Niistä lähtee sitten kehittymään. Tuolla on niinku kehitys käynnissä. Niin kuin näette, siellä on toukkia eri kehitysasteella. Ja sitten otahanko minä saa sormen tonne tattaltan. Sitten nämä, missä on tää kansi päällä, ne on jo niin kehittyneitä toukkia, että ne on peitetty ja sieltä kohta kuoriutuu sit uutta mehiläistä. No tämähän oli siis positiivinen yllätys, eli nyt on ainakin se, eli eivät ole nyt lähtenyt sitten parveiluun sen pidemmälle suunnittelemaan. Viimeksi oli niitä munittuja emokennoja, minä raksin niitä sieltä vähän pois ja annoin sitten tuohon muutamia pohjukkeita tilalle ja vähän niin kuin tilaa. Nyt näyttää, että eivät ole ainakaan lähteneet uudestaan suunnittelemaan ja lento näyttäisi olevan ihan hyvää. Eli tää on kyllä niin vahva tää pesä ja tää on niin täynnä jo mehiläistä, niin myö rytkäytetään tähän nyt sitten 3. osasto päälle. Ja nyt me käydään askartelemaan, eli tää mitä minä suunnittelin uudeksi pesäksi tähän paikalle, niin tehdään siitä nyt 3. osasto tähän pessään ja annetaan tosissaan lisää tilaa, niin homma rupeaa rullaamaan. Tää me vaihdetaan kokonaan nyt uuteen. Tää on tässä revennyt, niin mulla on tuossa kuhnurikehiä, niin vaihdetaan tommonen uusi siihen paikalle. Tehdään homma niin, että otetaan täältä, ei lyö ihan täysin tyhjää laatikkoa tuohon päälle, vaan otetaan täältä pikkusen kehiä ja siirretään niitä tonne. Niin ne saa tähän toiseen osastonkin mehiläiset sitten lisää tilaa. Tuossa on noita avosikiöitä, niin, eli se äskeinen kakku mitä kuvasin, niin siirretään se tonne ylös 3. osastoon. Niin mehiläiset sit paremmin nousee myös sinne 3, koska ne ei hylkää niitä avosikiöitä. Katon vaan tästä, että ei emo ole tässä kehällä. Niin ei nosteta sitä tonne ylös. Ei havaintoja emosta. Laitetaan se tänne. Eli tuossa nyt näette, niin hunajaa on kerätty. Ja nuo oranssit ja tommoset keltaisemmat nuo kiinteämmän näköinen aine siellä on siitepölyä. Mut hunajaa tosiaan niin tulloo. Tääkin on annettu viime kerralla pohjuke, ei ole monta päivää. Tää on rakennettu ja tänne on pakattu hunajaa, niin hyvältä näyttää. Ja nyt tää kuhnurikehä, kun sanoin, että vaihdetaan, tuo nyt voisi leikata tuo alalaja irti, mutta tää on ollut vähän huono. Eli tää on ollut melkein ihan ylhäältä asti leikattu, niin ne on rakentanut kuhnuria tuohonkin ihan ylös asti, niin laitetaan nyt tämmönen, niin saavat käydä sit rakentamaan tuohon alaossaan uutta kuhnurikennostoa.
Niin ja tosiaan tuo kuhnurin poistaminen ja leikkaaminen, eli sitä aina tehdään. Tää kehä on tällainen just, että ne rakentaa tuohon tuota kuhnurikennoa ja munnia. Ja sit kun ne on kehittynyt siihen, sit se leikataan pois. Ja sitä tehdään sen takia, että torjutaan sillä keinoin sitä varroapunkkia. Eli se varroapunkki tykkää mennä tuonne kuhnureihin, niin sillä tavalla saadaan niin kuin kesäaikana koko ajan poistettua sit sitä varroapunkkia sieltä mehiläispesästä, joka on mehiläiselle paha vihollinen, tuholainen. Sitten me käydään täyttämään tätä ja tosiaan annetaan tännekin nyt kakkososastoon, ne tuossa rakentaa mielellään niin näitä tämmösiä pohjukekehiä. Eli tää on ihan mehiläisvahaa vaan. Samaa vahaa mitä nuo mehiläiset itekin rakentaa sitten. Eli ne lähtee tähän rakentamaan tuota kennostoa. Sitten kun mehiläiset on rakentanut siihen sitä kennostoa, niin siihen tulee tosiaan tämmöstä syvempää kennokuvioa. Tässä on se pohjuke. Se pohjuke on tuolla alla. Tähän ne sitten kerää hunajaa ja sikiöivät ja näin päin pois. Ja sitten tänne toiseksi reunimmaiseksi lyödään kuhnurikehään. Noin. Ja nyt ollaan siinä vaiheessa, että pystytään laittamaan kolmatta osastoa tuohon pialle. Mutta siihen väliin me laitetaan nyt tämä sulkuristikko. Eli tää on tämmönen metalliverkko, ristikko, josta nuo työläiset mahtuu kulkemaan läpi. Mutta emo ei mahdu kulkemaan tästä läpi. Eli me pidetään se emo, eli kuningatar, täällä kahdessa alimmaisessa osastossa munimassa. Ja tänne sitten ylempiin kerruutettaa sitä hunajaa. Nyt me siirretään tää kolmas osasto tähän pialle. Noin nikkäästi. Siinä on nyt aika paljon tyhjää tilaa ja rakentamista, mutta eivätpähän tuota niin herkästi lähde nyt sit parveilemaan ja järjestellään sitten seuraavalla kerralla paremmin. Mutta tää näyttää hyvältä tämän pesän tila. On siinä mielessä ihan positiivisesti yllättynyt, että ei ollutkaan tuota parveiluhommaa, koska nyt kun on pesiä kierrellyt, niin on saanut jo. Tosiaan on ollut peitettyjä emokennoja, että melkein on parvet ollut lähössä, niin tosi vahvaa ollut tuo kehittyminen. Olin melko varma, kun viimeksi näin tässä jo useita munittuja emokennoja, että aivan varmasti tässäkin tullut semmonen projekti eteen, mutta ei näköjään mutta ei näköjään tullutkaan. Että kyllä se aina vaan tää mehiläistarhaus osaa yllättää. Ja normaalisti ei ole noin hidasta tuo pesilläkäynti ja kährääminen, että ei siihen yhteen pessään hyvin paljon loppujen lopuksi menee aikaa, mutta tässä kun nyt yritin jollain tavalla keskittyä, että jotenkin saisi näytettyä kameralle ja vielä selostettuunkin vähän omia ajatuksia, vaikka aika sekaavaksi meni, kun ei ole tullut tätä mehiläistarhasta kuvattu, niin tuntuu, että ei oikein osso nyt tätä höpöttämistä, mutta tästä se lähtee käyntiin. Tsekkaan vielä nopeasti tämän seuraavan pesän läpi. Tämä on pari päivää sitten kyllä katsottu, niin ei pitäisi olla mitään, mutta tää on helppo tästä katsoa, että onko emokennoa siellä on, mutta niihin ei ole munittu. Emokennoja mehiläiset aina rakentaa. Sitten vielä vilkastaan tuo yksi kehä tosta, että muninta on käynnissä. Muninta on käynnissä, hyvältä näyttää. Ja kaikki pohjukkeet mitä on antanut, niin on jo aika kivasti rakennettu. Eli seuraavalla kerralla saa antaa kyllä tännekin sitten jo tuon kolmannen osaston, jos tätä mennoo jatkuu tää kehitys. Eli normaalistihan tää pesän tarkastaminen on tämmönen kohtalaisen nopea operaatio, jos ei ole mitään ihmeellisiä toimenpiteitä tarvitse tehdä. Eli yleensä jos on jotain
parveiluhommia sitten, niin täytyy sitten niihin reagoida, niin siinä menee vähän enemmän aikaa. Mutta muuten tsekataan, ja tarviko antaa lisää tilaa, jos tarvii, niin annetaan, ja ei kun seuraavalle pesälle. Joo, mutta nyt on nuokin loput pesät tuolta tsekattu ja hyvältä näyttää. Ehkä nyt silleen tiivistettynä, niin olin itse kyllä niin varma, että tuohon tarvii toimenpiteitä tehdä, koska nyt on ollut muilla tarhoilla jo peitettyjä emokennoja ja ihan voimakastakin parveiluhalukkuutta, niin ajattelin, että kyllähän se siitä varmasti semmoiseksi kehittyy. Viimeksi annoin siihen pohjukkeita vähän lisää ja sitten lisäsin tuuletusta, eli lentoaukkoa täysin auki. Ja yllätys näköjään nyt sitten toimi tuo toimenpide, eli näyttää ihan hyvältä. Ja nyt laitettiin 3. osastokin siihen, heillä riittääpi rakentamista. Tää kevät on ollut tosiaan todella vauhikas verrattuna viime kevääseen, että nyt on vahvat pesät ja hunajaa tulee ja ihan ollaan tässä jo kesäkuun vaiheella niin parveiluhaluja ja näin, niin tällä hetkellä näyttää todella hyvältä tilanne noin niin kuin hunajan tuotantoa ajatellen, mutta eihän tätä yhtään tiedä mihin säät muuttuu ja näin, että se voi ihan sitten olla mitä vaan. Nyt ollaan ihan alussa. Mutta me jatketaan näitä mehiläishommia ja me yritän olla aktiivinen tässä kuvaushommassa, niin näette sitten tätä mehiläisten elämää ja hunajan matkaa. Kiitoksia taas videon katselusta. Pistäkää peukkua jos tykkäsitte ja kysymyksiä, ajatuksia kommenttikenttään. Palaamme taas. Eikö morjes.